pelaa. Mehän pelattiin kaikki jääpalloa, kenellä luistimet oli. Mutta sitten tämä rupesi mua viehättää ja sitten se imasi kyllä niin täysin. Peli vei heti mukanaan. Syttyy rakkaus jääkiekkoon aluksi pelaajana, mutta ennen kaikkea katsojana. Mutta se, että miksi se sitten... Kai se on ihan käytännön juttu, kun ei viittinyt tuonne Hänskiin asti niin, kävellä. Niin, tässä oli lähempänä. Tässä oli lähempänä niin. Ja kaverit. Kuin pimeyttä täällä oli jälleenrakennuksen aikaa. Muutama niin. Lyhty siellä täällä Hänskissäkin oli muutama kynttilä melkein palo. Ja sitten kun ne pamahti ne valot tähän, niin se oli niin kuin edistystä. Niin, se edusti kaupunkikulttuuria. Joo. Me haluttiin olla stadilaisia. Modernisaatio, niin. Aivan oikein. Just, että siihen liittyy jotain paljon suurempaakin kuin tämä peli. Tämä on ensimmäinen kuva. No niin. Tämä on jäänyt, niin se oli tämän näköistä, kun aloitettiin silloin. No mulla oli erittäin helppo tulla, suorastaan hävetti mun enoni, joka asui meillä, äiti paljon nuorempi ja sitten Finnairin lentäjä oli, niin mä sain kamppeet tuolta Tukholmasta, mä muistan ensimmäisen kanadalaisen mailankin sain. Mä olin lahjakas, mutta laiska, taitava, mutta en tehnyt työtä niin kuin valmentaja sanoi, että joskus meni hyvin ja joskus ei viittinyt pelata. Mikkelissä aika moni sitten, kun katsoin aika kuluu, niin aika paljon on näitä sankareita. Niin mä ajattelin, että mä nyt yritän tehdä niin kuin kunniaa niille, jotka on todella niitä. Että se oli niin kuin se yksi pointti. Ja sitten, niin kuin meidänkin rangerspiirissä, kun meitä nyt siellä kymmenkunta kundia vielä pidetään yhteyttä aika tiukkaakin. Ja matkailla 7 aina mukana vähintään. Niin sitten aina muisteltu, että siinä illan istuja sitten kuimmat maaleja itse kukinkin teki ja missä pelissä. Niin. Niin se oli niin kuin toinen, että mä nyt selvitän, että hei, että onhan nämä olemassa, että kuinka paljon me oikein mätettiin niitä maaleja. Mikä se totuus oli niin, oikeasti. Niin, että siis tällainen, mutta sitten tämä, ja kolmas oli tämä pointti, että kun me niin kuin väheksyttiin tätä, tai mulle, että voihan täällä väärä tulkita, että niin kuin jukureita ja jääkiekko, niin se ei Mikkelissä oikein lähtenyt, että minkä takia se suhtautuminen on ollut sellaista. No, mä 3 vuotta etin noita tietoja, kun mä luin lehdet huviksi ja sitten mä hairannuin lukemaan kaikkea muutakin niistä. Että. Niin siinä meni vähän aikaa. Joo, ja mä nyt lueskelen sitä 60-lukua, kun se, niin kuin mä sanoin, se kysymys on... Tämän kysymys oli se, että miksi se myöhästyi. Niin, joo. Ja toinen erä, eli jukurit syntyy. Mä mietin, että onko se 3. erä, kun joku sanoi, että kun toi on ensimmäinen erä, sulla tulee trilogia. Mä sanoin, että kunhan mä nyt saan edes nuo jukurit synnytettyä. Että mä ajattelin nyt, että jos mä ensin vuoden päästä joulukuussa saisi pois sen käsistä. Että se katsoo sitten jo sitä 3. Se on muiden tehtävä, että joo. Katsotaan sitten, että tässä on jo ikäänkin niin paljon. Me ollaan nyt vakiinnutettu paikkamme 14, 15, viime vuonna 11 valtakunnan rankkauksessa. Että tätä taustaa vasten mä oon näitä kaivellut, kun sanotaan, että meillä ei ole mitään. Että mehän on hyvin menestynyt. Niin.